Näin se on tiistai, joka tarkoittaa sitä, että tämä julkaistaan keskiviikkona, joka tarkoittaa sitä, että Next Tiivit Sami on jälleen ohjelmassa ja siinä missä Antti Mäkinen istuu kotisuomessa tiiviisti tietokoneen ääressä, on Sami Välimäki matkustanut eteenpäin Lähi-idässä ja nyt ymmärryksen mukaan Sami, sä olet Saudeissa, vai onko noin? Kyllä, täällä ollaan jo. Okei, teillä on kolmas Lähi-idän kierros edessä tulevana viikonloppuna. Otetaan lyhyt katsaus taaksepäin. Dubaissa oli edeltävä skapa kauden toinen European Tour-mittely. Ja nyt tuloksen valossa tapahtui sellaista kehitystä sun osalta, että läpäsit katin ja pääsit pelaamaan 4 rundia, eli täyden loppuviikonlopun Dubaissa. Miten sä sanot tuosta Dubain peleistä? No eipä siinä. Vähän huono alku joka päivä, että ei oikein päässyt pelin päälle missään vaiheessa ja löi vallia huonosti palloon, niin ei oikein pystynyt tekemään tulosta. Että. Ja hyvä, että pääsi pelaamaan viikonloppuna ja sitten viimeinen takaysi antoi sitten uskoa tälle viikolle, että harjoitukset rupeaa pikkuhiljaa tuottamaan tulosta ja pitäisi olla sitten valmiina tällä viikolla. Mun on pakko kysyä, kun osui niin hyvin hermon kantaan. Me tehtiin viime jakso ja kymppiväylän esittely jäi vajaaksi. Se oli ainoa väylä, mitä viime viikolla esitetty. Ja sä sanoit, että no siinä ei ole mitään ihmeellistä, se on helppo peli, par femma, joka bla bla bla. Sitten mä katsoin ekaa rundia, niin sä painat kympille, painoit triplaan siihen. Joo, eipä se. Ei se ole edelleenkään haastava väylä. Siinä ekana päivänä kakkoslyönti, niin jäi siihen greenin kanttiin viereen ja osui puuhun. Ja ilmeisesti jäi sinne puun sisään. Et siinä oli 2-3 ihmistä oli ja näki, että se osui siihen puuhun. Ja ei sitä ikinä löytynyt. Siinä oli pelkkää hiekkaa ja nurmikko alla. Et se oli oikeastaan aina vaihtoehto, mihin se oli voinut jäädä. Siitä sitten vähän. Peli lähti huonosti käyntiin. Aika harvinaista teidän tason kisassa, että pallo hukkuu. Joo, kyllä se on. Sitten vielä kun siinä oli ihmisiä ihan vieressä ja näki periaatteessa, mihin se tuli, mutta sitä ei sitten vaan löytynyt. Siinä kävi vähän huono tsäki. Miten sä katsot tällä hetkellä, jos pari sanaa kärjestä? Mä katson statsia, niin Paul Casey on aikalla kaikkien statsien kärkijäijää tällä hetkellä, mitä tulee. 2 rundia pelattu, aika kovia tuloksia kuitenkin pystyy jätkät pelaamaan siellä. Joo, ehdottomasti. Että kyllä se, jos pystyi hyvin tiiltä lyömään, niin siellä oli kyllä ehdottomasti birdie-paikkoja. Ja sillä lailla selkeä kenttä parvitosilla pystyi tekemään hyvin tulosta, että jos pystyi vaan pokit pitämään minimissä, niin birdie-paikkoja kyllä oli. Että siinä mielessä. Ja, mutta aika hyvin nipussa se oli periaatteessa se pakka vielä niin kuin 2 ekan päivän jälkeen, mutta sitten tietenkin kärki meni ihan hyvää kyytiä viikonloppuun. Kun mä täällä jännittelin sitä, että läpäsitkö sä katiin, ja sitten laitoin sulle viestikin siitä, että sä läpäsit katiin, niin sä sanoit, että pari kymppimetristä puttia joutui säkittämään, niin oli vähän tekemistä vai? No pikku se oli joo, että onneksi sitten viimeisenä sai ottaa vähän isimmin. Siinä olisi ollut vielä ihan hyvä birdie-paikka, jos olisi sitä tarvinnut, mutta nyt täytyy ottaa riskit minimiin ja antaa viikonlopulle vaan paikka. Mutta hyvä, että välillä näin päinkin. No kun nyt on tiistai, kun me tätä tehdään, sä olette maanantaina matkustanut sinne Saudeihin, ja tämä lähti Abu Dhabista nyt Dubaihin, nyt tullaan Saudeihin. Sama kysymys kuin viikko sitten, mikä nyt muuttuu? No eipä oikeastaan mitenkään erikoista, taas ollaan kuplassa ja tietenkin uusi kenttä, mutta aika samantyyylistä kenttää edelleen, että mitä siellä on, ja kelit on samat, että tuulaa ja todella lämmin. Kun sä sanoit viikko sitten, että sä oot treenannut tosi paljon, no nyt tietysti, jos katsotaan Dubain rundia, että 4 rundia tuli pelattua, niin siinä pelaaminenhan parasta treeniä omalla tavallaan. Ja kun sä sanoit kolmas, nelosrundin takaysi alkoi vaikuttaa niin kuin lupaavalta, nyt nämä eilinen päivä, tämä päivä, huominen, kuinka paljon siinä on treenipainoa sulla? No eilen oli lepopäivä, että se meni siinä vähän matkustaessa ja muutenkin vaan sitten odotellessa, että pääsee, että tänään oli ihan hyvä treenipäivä ja 9 väylää ja huomenna sitten vielä 1 treenipäivä ja takaisin siihen, niin eiköhän sitten olla valmiina taas torstaina. Se on hyvä. Viimeinen kysymys, vaikka herroja ei ole ruudussa, mutta Samojan Kalle pelasi tosi hyvin Karhaneen, eli Korhosen Mikko oli kärkituntumassa kanssa. Nelosrundi vähän petti Mikolla, mutta kuitenkin siellä ihan hyvillä sijoilla. Minkälaisella fiiliksellä teidän Suomi-jengi siellä on? Ei oikein hyvillä, että ihan loistavat Kalle sai
hieno kisa ja vähän vaikka taistella siellä lopussa, niin ihan loistava kisa ja hyvin kauden alkuun tuollain on, niin siinä on mahku päästä sitten pelaamaan myös näitä majoreita ja isompia kisoja, niin tosi siisti juttu. Ennen kuin mennään nyt Saudien kenttään, käydään muutamia väyliä sieltä lävitse. Ei mennä tänään koko 18 lävitse, vaan katsotaan niitä juttuja, mitä sä oot sieltä pelannut, ja katsotaan tota korttia muuten. Mutta ennen kuin mennään tuohon, mikä on sun seuraava suunnitelma tämän Saudi-kisan jälkeen? No nyt näillä näkymin mä menen takaisin, lähden maanantaina sitten tuonne Dubaihin ja reenaan sieltä pari viikkoa ennen kuin lähden sitten tuonne Amerikan puolelle, että siellä on tämä VGC World Golf Championship on sitten Floridassa ja siellä on sitten seuraavat skabat. No niin. Kuuluu sanoa tähän kohtaan, että ei paskemmalta kuulosta. kun koronassa matkustaa, niin täytyy myös te katsojat, jotka siellä olette, niin matkustaminen ei ole ihan sama juttu kuin se normaalisti matkustaminen. Että niin kun, säkin siinä olet, toki te saatte käydä kentällä ja klubilla olla ja treintsillä käydä, mutta että, kyllä se sitten hotellihuoneessa muuten aika lailla menee. Kyllä, se on jo ainakin kisaviikolla, että se on ihan pakollista. Okei, mennäänpä sitten kenttään. Mä painan tuosta share screen ja mä otan tuolta, lukee Safari. Me klikataan tosta. No, me ollaan nyt European Statistics-sivulla. No tässä on itse asiassa, voidaan tätäkin katsoa ihan lyhyesti. Eli täällä on Stroke Average, niin täällä on Paul Casey, Rory on siellä. Tyrrell Hatton, joka on pelannut tosi hyvin. Eli ei täällä nyt nimet yllätä, kun katsoo näitä nimilistoja, mitä täällä on statistiikan kärjessä. Ei kyllä, kyllä on. Niin vähän on nyt kilpailukierrosta, ne jotka on pärjännyt, niin kyllä siellä kärjessä nyt on tällä hetkellä. Royal Greens Golf and Country Club, King Abdullah Economic City, Saudi Arabia. Lyhyestä nimi kaunis, mutta tässä on kortti. Pari on 70, eli sisään 35, ulos 35. Ja se on vähän vähemmän kuin teidän kahdessa viedeltävässä, mutta sillä nyt ei ole sen suurempaa merkitystä kuitenkaan. Jos mä katson metrimittaisesti, niin täällä ei ole kuin 2 yli 500. Tuo 18 näyttää tosi pitkältä, 555 on mitta, mutta ei tämä taida ihan yhtä pitkä olla. No ei, mutta mä en ihan en tarkkaan näe mittaa siitä, että periaatteessa siihen nähden, kun on vaan kaksi par femmaa, niin 6500, niin se on ihan kuitenkin hyvän mittainen kenttä. Totta. Lähdetäänkö me ykkösväylästä liikkeelle? Joo. Lähdetään ykkösväylästä liikkeelle. Mä painan tuosta press play on tape, otetaan vähän isommaksi ja mainostetaan ensin jotain. Totta kai matkustaminen, mainostaminen on kaiken parasta, mitä voi tehdä. Niin tästä se sitten lähtee. Eli tässä on näkymä, siinä on ne tee-boxit ja te pelaatte tuolla kauimmaiselta, eli siinä on hieno vesieste meillä näkyvillä, ja par nelosesta on kysymys, näyttäisi melko leveältäkin väylältä. Joo, eipä tässä mitään se suurempaa, että jos on myötätuuli tähän, niin päästään tosi lähelle greeniin, että mittaa on 3.30 ja bunkkereista lyödään ohi, mutta sitten jos kääntyy vähän vastatuuleeksi, tullaan lyömään tähän bunkkereiden tasolle. Ja niistä on hyvä pysyä pois, että ne on tosi syvät ja sieltä tuo haastavia lyöntejä jäljellä. Näkeekö silmäni oikein, että olisiko tämä kaksi taso kriini? Joo, on kaksi taso kriini. Melkein jopa kolme tasoa, että tässä on ihan tuo kriini etuosa on niin kuin tasainen ja sitten se nousee tuohon keskelle, missä tuo bunkkeri loppuu ja sitten siellä vielä oikealla takanurkassa yksi lisätaso. Mutta aika simppeli kuitenkin, jos tiipuksi tässä katsoo, niin tämä on aika simppeli pelata. Joo, on simppeli ja sitten kuitenkin sen verran lyhyt, että päästään lähestyslyömään lyhyellä mailalla. Joo. No niin, se on ykkösväylä, joka on niputettu näiltä osin. Se on me sanotaan, että se on se mitaltaan 3.30, joo. Sä pelasit tänään etuysin, eikö se silloin ollut? Joo, niin katsotaan tämä etuysin pois. Ja sen kruunuksi katsotaan tuo 18, joka oli 555, niin katsotaan vaan vähän merkkejä, mitä sulla siellä lukee. Mutta tämä kakkonen on par nelonen, tämä on 401 mitaltansa. Ja katsotaan, tuleeko meidän mainoksia tällä kertaa, vai selvittiin ilman mainosta.
hieno homma. Niin tosta, eli 401 metriä muistuttaa vähän edeltäjäänsä, eli ykkösväylää. Vähän joo, eipä tämä. Tämä on itse asiassa ihan mielenkiintoinen reikä. Tässä on haastava tiilyönti, että tuo vesi tulee tuossa koko matka peliin siihen avaukseen. Ja hyvällä drivilla niin, ei jää ihan älyttömästi matkaa. Tämä... Lyödäänkö tämän kulman yli? No joo, vähän siitä periaatteessa. Okei. Okay, ja se ensimmäinen taite on, niin siitä kohtaa lyödään. Joo. Joo, että siihen ja siihen periaatteessa ekon kahden bunkkerin väliin, niin siihen tulee pääosin pallot. Voi olla, että joku lyö sitten myös puukolmosta ja lyö tätä ennen jo ensimmäistä bunkkeria, mutta tällä greenillä olisi hyvä päästä lyömään vähän lähempää. Täältä katsoen tämä grafiikka tästä greenistä näyttäisi siltä, että tämä on vähän haastavakin tämä greeni. Joo, kyllä tässä on tuo... Että jos tämä on vähän niin kuin taas ajateltu kahteen tasoon, että, tai tuossa keskellä kriini on tosi iso kumpu, että, se, että jos jää tuonne vasempaan reunaan kriiniä ja lippu on siellä ja sitten oikealla alhaalla veden ääressä, niin sieltä on tosi haasteellisia putteja jäljellä. Että tässä olisi hyvä asua aina niin oikealle puolelle sitä kumpua. Joo, eli täällä on se vasen puoli ja täällä on se oikea puoli kummusta, mutta että mehän voidaan olettaa, että kakkospäivänä, varmaan nelospäivänä lippu on jossakin täällä, koska tuo vesi halutaan ottaa siihen lähestymiseen mukaan. Kyllä, varmasti siellä tulee alhaalla olemaan siihen kaksi lippua siihen ihan oikeassa nurkassa takana, että saadaan sitä vettä peliin mukaan. Joo, se on kakkonen. Sitten me mennään kolmosväylään, joka on par kolmonen. Se on mitaltaan 190 metriä, eli siinä on aika miehekäs mitta tällä väylällä. Joo, tämä on yksi. Ole hyvä. Ollaanko me siirrytty kolmosväylälle? Mä en näe kuvaa enää, mutta se ei haittaa. Ollaan kolmosväylällä, joo. No niin, nettiyhteydet on vähän tämmöisiä, mutta joo. Ei, tässä tämä on varmaan yksi haastavimpia kentällä tulee olemaan par kolmosia. Tässä on tosi, tosi vaikea kriini. Tämäkin on periaatteessa kolmitaso kriini, molemmilla puolin bunkkerit. Ja vesi tulee varmasti peliin tuolta oikealta. Joo. Ja sitten tietenkin, kun tullaan isompaa mailaa greenille, niin se on aina haastavampaa. Että tässä voi jäädä tosi pahoja lähestymislyöntejä, lähilyöntejä, jos ei osu greeniin. Nyt pitää tässä olisi hyvä osua keskellä. Nyt pitää kysyä, että kuinka oletettavaa on, että täällä tuulee? Pitäisi tulla kyllä koko viikko, että ollaan ihan meressä kiinni periaatteessa. Joo. Eikä ole sitten mitään puita tai pelkkää tätä aavikkoa. Sehän laittaa ihan uuden sektorin ja vaikeusasteen tämän väylän pelaamiseen suhteessa tuohon veteen. Joo, ei kyllä se varmaan pitäisi olla vielä vastatuulaa, että se pidentää vielä väylää ja tuo vähän lisähaastetta. Joo, no niin. No se tiedetään, että kolmonen on vaikea väylä. Nelosväylä on sitten ensimmäinen par vitonen. Mä en tiedä, näkyykö sulla kuva nyt eteenpäiseksi. Odotan, kun mä katson, että se tästä lähtee pyörähtää, niin mä sanon taas, kun olisi jotain nähtävää. Niin jos sun internet Saudi-Arabiassa toimii, niin nyt pitäisi olla nähtävänä väylä numero 5, koska tämä on ensimmäinen par vitonen, joka teille siunaantuu tällä radalla. Ja tämä näyttää siltä, että kun tämä on 520 metriä pitkä, niin tässä on 400 metriä suora ja sitten siinä on pieni leikkaus oikealle, dogleg greeni on siellä, jos mä tästä katson tätä. Joo, että periaatteessa tuohon tullaan, toi bunkkeri tulee peliin, mikä tässä on ensimmäinen. Joo. Bunkkeri vasemmalle. Avaukset tulee siihen suurin piirtein sille mitalle. Joo. Ja siitä sitten päästään lyömään, että siellä tulee ihan siellä greenin, tai periaatteessa 30 metriä ennen greeniä, niin sun pitää tehdä valinta sitten, että lähdetkö lyömään greenille vai pelaatko ennen sitä safari-aluetta siihen sitten, että se on tosi juuri tämä, mikä tässä näkyy kuvissa, niin joo. Pitää päättää sitten, että lähdetkö lyömään kahdella päälle vai ei. Mutta
520 metriä ja siihen avaus, joka on sen 280, niin se jättää toiseen lyöntiin vielä niin kuin 240. Ja sitten toi greeni on miehitetty hiekalla joka puolelta. Joo, että kyllä siinä, jos lähtee lyömään kahdella päälle, niin kyllä siinä hyvä on lyödä. Hyvä lähestymislyönti, että ei jää sitten ihan älyttömän vaikeita lähilyöntejä. Fiksusti kannattaa myös sinnekin pelata. Minkälaiset bunkkerit täällä on? Abu Dhabissa ja Dubaissa oli vaikeita hiekkaa. Minkälainen hiekka täällä on? No, ainakin nyt tuon Harkronin perusteella mun mielestä täällä oli niin kuin parempaa, että täältä pystyy periaatteessa lyömään vähän korkeata ja matalaa ja spinnaavaa, että täällä on tosi hyvät bunkkerit ollut. Okei, eli täällä bunkkeri ei välttämättä ole ihan niin iso pelote kuitenkaan. Ei ole. Joo. Se on ensimmäinen par vitonen. Jotenkin tämä näyttäisi niin kuin helposti siltä, että tätä voisi pelata niin kuin kolmella greenille. Mä en pelaa tätä, joo, kyllä, mutta varmaan se useimmiten pelivalinta on tässä se, että kolmosta pistetään niin kuin tiketille. Kyllä se on varmasti jo sillä, että jos toi tulee vähän vastatuuleen, niin sieltä saa kaksi aika pitkää taakia lyödä, että pääsee kahdella greenille. Vitonen on par nelonen, mittaa 390 metriä ja se esittäytyy meille seuraavan näköisenä, kun me tästä saadaan se avattua. Näin. Eli alta 400 par nelkku vitonen. Ei tässäkään, jos me totuttiin siihen nyt Dubaissa ja miksei Abu Dhabissakin, että koko ajan on doglegki vasen, doglegki oikea, kääntyy johonkin, niin tähän mennessä me ollaan vitosväylä, niin täällä saa pelata aika lailla suoraan. Tämä on aika suora kenttä, ainakin tämä ensimmäinen 9-reikä, aika selkeä, tosi selkeä itse asiassa kenttä mun mielestä, että raffit ei ollut mitään älyttömän pitkiä ja greenit on ainakin vielä aika pehmeät, että niihin pääsi myös raffeista tuleen, että tässä vitosväylällä lyödään vaan, yritetään osua väylään mahdollisimman pitkälle, että sitten sitä jää aika lyhyt lyönti, semmoinen noin 100 metriä, vähän ehkä rontti 100 lähestymislyöntiin, että greenillä tähän haastetta, että tässäkin on niinku etuosaan tasainen ja vastaanottava, mutta sitten siellä vasemmalla takakulmassa ja oikealla takakulmassa on nostettu osuudet, mihin varmasti liput tullaan laittamaan, että sillä saadaan se haaste. Tuleeko vaikuttaa sun lähilyönteihin, ratkaisuihin se tuuli? Et uskaltaako täällä nostaa palloa korkealle? Joo, kyllä täällä on hyvä nostaa palloa korkealle. Et totta kai sit, jos mennään ihan suoraan vastatuuleen, niin sitten kannattaa pitää vähän matalampana, mutta muuten ihan normaali korkeata kaarta vaan, niin silloin se pallo pysähtyy parhaiten kuitenkin ja se on, joo, eniten kontrollissa. Ja tuuliennakon ottaminen ei ole mikään uusi juttu teidän tasolla, niin te osaatte sen katsoa. Kyllä se pitäisi ainakin osata. Niin, sinä vai Väinövisen sanoit, paljastetaan tuuliennakkoa. Kyllä se on. Meikäläinen päättää sitten kuinka paljon. Joo. Ja täällä varsinkin, jos tuulee niin paljon, niin sen tietää sitä aina, että mistä suunnasta ja kuinka selkeästi. Kutonen. Lisää par nelkkuja. Nyt mittaa 430, eli astetta pidempi par nelonen. Ja ei tässäkään, niin kuin, tässä kun mä katson tätä layouttia, kun me lähdetään tuohon, me stopataan pausella, tuossa on teidän tiipoksi, mistä te avaatte, niin tämähän on niin selkeä kuin voi selkeä olla. Joo, ei tässä avauksella, että bunkkereista pitää pysyä poissaan, että joo. Tämä yleensä on taas myös vähän niin kuin vastatuuleen, että tämä on niin kuin meille pitkä reikä, mikä tässä tulee olemaan, että varmasti pitkällä raudalla lähestytään. Tässä on kentän, veikkaisin, yksi haastavista, ainakin etuisin haastavimpia väyliä sen kolmosen kanssa. Joo, mutta avaukset tulee varmaan tähän, niin pyritään tämän oikean bunkkerin ylittämään, mutta varmaan näillä seuduilla tässä, näiden kahden bunkkerin niin kuin väylä. Joo. Niiden yli ei varmaan pääse millään. Joo, siihen just. No. No ei oikeastaan, että 290 on viimeistä bunkkerista lyödä yli, että ei tiedä sitten, että lyökö Bryson niistä yli, mutta joo, jos vasta tulee, on nyt uski. Jäädään katsoa
painetaan väylä numero 6 mieleen, rupeaa tsekataan, missä Bryson painaa palloa. Tästä ei näy kriini juuri ollenkaan, mutta onko niin, että se vähän nousee toi? Siinä on periaatteessa semmoinen, että etuosa on vastaattava, joo, mutta sitten tuonne periaatteessa tuon bunkerin yli tuonne vasemmalle, niin se, siinä on semmoinen selkä, mikä periaatteessa lähtee sitten viemään palloa myös poispäin, että se on jaettu semmoisella kummulla. Tämä etu, tämän keskeltä kriiniä menee poikittaminen. Seiska, par nelonen, nyt vaan mittaa 348, eli 350 alle. Nyt kun ennenkä sä sanot, niin mä arvaan, että tästä kun lähdetään draivaa, onko tämä draiviväylä? Onko tämä rautaväylä, hei jo? Tai spuuni? No, ainakin omaan kirjoihin merkkailin, että tuun pelaan. Siinä näkyy todennäköisesti se bunkkeri siellä vasemmalla. Joo. Näkyy, joo. Niin periaatteessa mä itse ajattelin, että mä pelaan sen siihen eteen ja lyön vetsillä siitä sitten. Siitä pääsee hyvin joka paikkaan. Tuossa on merkattuna meille, että 43 metriä lähempää voi olla, että pelataan. Et jos tämä tulee siihen normaaliin tuulen suuntaan, niin tämä tulee myötätuuleen. Tässä varmasti osa porukasta lyö driveria ihan greenin kanttiin. Mutta sä tähän silloin driverilla liikkeelle? Ei, mä en lähde driverilla. Että mulla on todennäköisesti hybridi on mun valinta ja siitä sitten vetsillä pääsee noihin kaikkiin nurkkiin lyömään. Liput tulee olemaan varmasti oikealla takanurkassa ja vasemmalla takanurkassa. Joo, todennäköisesti. Ja tämä on mietitty myös hiekalla. Ihan yleisökysymykset, boksista, inboxista olisi kysymys, että minkä asteen hybridi sulla on päkissä? Tai mitä sä käytät? 19. Joo. No niin, se on 7-väylä on siinä. Ja 8-väylä on 158 metriä par 3, eli tämä on sitten jo huomattavan paljon lyhyempi par 3 kuin mitä toi 3 oli. Joo, mä väittäisin, että tämä on ihan hyvä pöydireikä monellekin, että tullaan sen verran läheltä ja timpäältä hyvältä tasaiselta alustalta, niin että siellä varmasti lippu tulee olemaan oikeassa etureunassa ja sitten vasemmassa takakulmassa. Joo. Ja keskellä takana. Joo. Mutta sitten siellä periaatteessa haasteena tässä on tuo etupunkkeri ja sitten tuo periaatteessa greenin takana, niin on iso kuoppa, mihin pallot vierii sitten, että jos pitkäksi lyö, että sieltä on tosi haastavia lyöntejä. Joo. Että pitkäksi ei saa mennä oikeastaan niin kuin missään nimessä. Joo. Joo, tämä on varmaan, ainakin tässä vaikuttaisi niin pirkkuväylältä. Tämä on mitaltaan sellainen, että pääsette vähän isommalla lyömään, niin se on se antaa siihen. Sitten, joo, kyllä tämä varmasti keskiarvoisesti. Etu 9 ainakin numeraalien mukaan vaikuttaa päättyvän vaikeeseen väylään, eli par 4, joka on 455 mitaltaan, ja sehän on sitten nelkuksi, niin se on kanssa aika lailla pitkä. Joo, tämä on pitkä ja sitten tuohon lähestymislyöntiin tulee vielä vesi mukaan oikealla, että tämä on haastava. Tässä on tärkeää saada kyllä hyvä avaus ja hyvä jatkolyönti. Tässä varmasti tullaan pelaamaan aika keskelle kriiniä, vaan pääosin lähestymisiä ja sitten kahdella putilla pois. Joo, eli tämä on niin kuin väylä, jossa sä voit paarilla pitää itsesi pelissä, mutta enemmän sä häviää kuin voittaa, jos lähtee sankarigolfia vetämään. Joo, kyllä se vähän näin on, että varmasti vielä kun liput tullaan laittaa sinne ihan perälle oikealle, niin sinne saa kyllä olla tarkkana sen mitan kanssa, että se osuu kohille. No sä et ole tänään pelannut takaysiä, niin me käydään etuysi vaan lävitteen ja toi väylä 18, me katsotaan tuohon pohjalle, koska se päättää tämän rundin. Mä sanon vaan yleisesti, että etuysi on mitaltaan 3222 metriä ja takaysi on mitaltaan 3186 metriä. Eli siellä ei iso heittoa ole. Miksi mä haluan tuon 18 väylän tähän, niin mä haluan sen takia, että se huipentaa tämän Royal Green Golf and Country Clubin kentän, koska se on par femma ja se on mitaltaan 555 metriä. Ja se on, siinä saa sitten lyyä.
Joo, se on ihan jämäkän mittainen näköjään. Joo. Ja tosta, kuten... tässä on tota, mä en nyt en taas ihan näe tarkkaan, mutta siinä on tota, ne kaksi bunkkeria siinä oikealla. Odotas, mä menen sinne päin. Niin. Lähtee tiipoksista nyt liikkeelle. Ja tota, mä sanon, joo. Että tiipoksista, että tuosta alkaa väylä ja sitten tulee noin kaksi bunua tuossa oikealla. Yes. Eli. Joo, että periaatteessa, eli jos ihan sieltä takaa pelataan, mikä oli se meidän ihan ensimmäinen tiipoksi, niin silloin tullaan pelaamaan tänne selkeästi bunkkereita aikaisemmin, vaan siihen väylään ja lyödään kolmella päälle, että sieltä ei sitten Joo. Oikein kukaan enää tule kahdella päälle. Ja sitten lyödään välilyönnit tänne niin kuin veden oikealle puolelle ja sieltä sitten vetsillä greenille. Joo. Ja sitten tähän on meille merkattu, että on kahta tai kolme eri tiipoksia, mitä voidaan käyttää. Ja sitten jos viedään oikeasti lähemmäs sitä kunnolla sitä tiipoksia, niin silloin saadaan nämä avaukset lentää näiden oikealla olevien Yli. bunkkereiden yli ja myös tämä vesipeliin, että se on siinä mielessäkin ihan mielenkiintoinen muutos. Joo, eli jos tii tuodaan lähemmäksi ja boksi lähemmäksi ja sä lähdet puskeen tuosta bunusta yli, eli sun täytyy lyödä palloa oikein huolella, niin sit sun täytyy olla huolellinen myös sen mitan kanssa, että se ei saa valua takaa pitkäksi. Niin, ei saa myöskään, että just ei saa päätyä liikaa vasemmalle, että sitten sieltä jos juoksee liian pitkälle, niin se on sitten vesipallo. Ja, joo. Et sitten tietenkin vie tuonne greenille on saatu hyvin vesi mukaan peliin ja vaikeat bunkkerit tuohon oikealle. Niin jos lähtee kahdella lyömään greenille, niin kyllä siinä pitää osua siihen greenille, että ei oikein mahdollisuutta missä tästä lyönti. Mutta sä oot spesiaali jätkä, sä et hukkaa palloja veteen, sä lyöt ne puun sisään. Kuten... kyllä. Nyt ei ainakaan tässä näytä olevan puita, että ei. Toivotaan, että pystytään välttämään. Jos sä viikon päässä sanot, että hukkasit pallon puuhun, niin sit mä en enää usko. Mä keksin jotain muuta. Tämä on tämän näköinen tämä 18, ja mä olettaisin nyt kuitenkin kaksi ekaakin päivää, niin mä voisin kuvitella, että tämä tullaan pelaamaan kyllä kolmella greenille. Tuskin tässä kukaan lähtee riskeeraan sen enempää. Joo, todennäköisesti eikä varmaan. Varmaan lauantai tai sunnuntai niin ruvetaan muuttaa vähän tiipokseen, että veikkaisin näin, että silloin tehdään niitä, vähän saadaan sinne eroja ja pikkusen lisäjännitettä, niin veikkaan, että se on se päivä sitten jompikumpi niistä. Se on totta. Mä otan tämän sharein tästä pois ja otetaan pari sanaa vielä tähän loppuun. Eli Emirates Golf and Country Club, te menette tänään syömään, niin sulla on kiire ja se on ihan oletettavaa. Audemars Piguet mainos on muuten ihan bueno ja kellokin on ihan hieno. Niin mikä sun tavoite? Kyllä se on top 10 ja pelata sitten myös viikonloppuna voitosta, että se on ajattomasti tällä viikolla tavoite, että nyt pitää saada tuloksia aikaiseksi. Okei, no sit mä en grillaa sua sitä enempää. Mä sanon tuttuun tyyliin tähän loppuun, että Saudien kisa voi seurata Elisavihden Viaplaysta ja V-Sportin golf-kanavalta. Ja toivotaan, että sua ei ole paljon näkynyt ruuduissa viime aikoina, parissa viime kisassa, niin toivotaan, että saadaan sut mukaan ruutupeleihin. Niin se on pitkä lähetystyö golfia, joka kyttää välimäkeä, että pääseekö kameraan. Joo. Kyllä se on ihan hyvä ollut, että ne kamerat on pysynyt pois noista lyönneistä. Ehkä sitten tänä viikonloppuna tai tuosta sitten alkuviikosta. Ei. Toivotaan näin. Koneet käynnistyi hitaasti, siinä ei ole yhtään mitään. Se katti on läpästy viime kisassa, 4 kierrosta pelattu. Kokemusta tullut sieltä lisää ja mä oon ihan varma, että hyökkäysmieliala on erikoinen. Mitä meinaat tänään syödä? Viimeinen kysymys. En tiedä vielä. Katsotaan, mitä on tarjolla. Otetaan sen mukaan. Me katsoo, mitä on tarjolla, niin tsemppii kisaa, terveiset Suomi-jätkille, pitäkää lippu ylhäällä, nauti pelaamisesta, muista hymyillä, ja jos kiroot, niin hymyile kiroille. No niin, tehdään näin. Okei. Okay. Hyvä. Moi. Kiitos, moro.